ihana hanke ja siinä mielessä lähtökohtana oli meidän päässä tietysti se, että me oltiin tehty Finnairin ja Marimekon välistä yhteistyötä vuodesta 2012 ja haluttiin jatkaa sitä hyvää yhteistyötä, viedä ehkä suomalaista designia, kaksi vahvaa brändiä yhdessä asiakaskokemukseen ja nimenomaan lennolla tapahtuvaan asiakaskokemukseen. Ja siitä sitten lähti sellainen ajatus, että tehdään jotain vähän erilaista, ehkä yleisesti aika tylsään lentokoneen sisustaan ja ympäristöön. Me haluttiin kahtena brändinä, vahvana brändinä tietysti testata brändien tunnettuutta ja tätä kautta myöskin sit edistää tätä hauskaa ja mielenkiintoista hanketta, joka me asiakkaiden iloksi luotiin. Kyllä tietysti tunnettuutta aina tunnustukset tuo ja myöskin tämä, että kyllä me ollaan tätä tuotu esille sitten PR:ssä ja viestinnässä aina sopivissa kohdin. Meillä on tällä hetkellä hyvin vahva strateginen panostus meidän asiakaskokemukseen ja muotoilu on luonnollinen osa, ei vain palvelumuotoilu, vaan myöskin muotoilun ja designin käyttäminen luomassa sitä ihanaa kokemusta. Ja tämän tiimoilta meillä on erinäisiä hankkeita käynnissä niin lentokoneessa tapahtuvassa palvelussa ja kokemuksessa, mutta myös esimerkiksi lentokentällä tässä meidän Helsinki-Vantaan niin kutsutulla hubikentällä. Kyllä muotoilulla on suuri merkitys asiakaskokemukseen myös meillä jatkossakin.